Moi! Mä oon Jarkko Hartikainen, uusinta ansamblen uusi taiteellinen johtaja. Ja ihan eka mun suunnittelema konsertti järjestetään 3. päivä helmikuuta 2024 Musiikkitalossa. Silloin tulee lähes päivälleen kuluneeksi 25 vuotta uusinan ihan ekasta konsertista, joten konsertti nimi on tietenkin Uusinta 25 Jubilee. Ja kuinkas muuten uusinta tietenkin juhlisi 25. konserttivuottaan kuin kaiken uusimman musiikin parissa. Meillä on ilo tuoda peräti 3 kantaesitystä teille. Meillä on 2 niistä meidän tilauksia, Mieko Jokojaman Mineralizations ja Olimolaisen Trapeze, minkä lisäksi meille ja harmonikkavirtuosi Veli Kujalalle konsertti nimeltä Ilmakannella on säveltänyt Benjamin Schweitzer. Hän on itse asiassa tuttu tyyppi ihan tuolta ansamblen alkuajoilta. Ja tuttu nimi on tietenkin myös Paavo Heininen, säveltäjämestari, jonka Diskantus 1 kuultiin ekassa konsertissa. Ja nyt yksi meidän uusimmista jäsenistä, saksofonisti Anna-Sofia Anttonen, soittaa saksofonikappaleen Diskantus 3, meidän 3. vuosikymmenemme puolivälin kunniaksi. Tämän lisäksi tietenkin uusinta uutta maailmalta, Kaija Tsernominin yllättävä, virtuaalinen, juhlakonserttiin sopiva Moon Words. Tervetuloa juhlimaan meidän kanssa ja tietenkin nauttimaan uusimmasta parhaasta musiikista.